ja on päällä. Ja jos tulee joku ihminen, otetaan hetki. No niin, tuolta tulee jengi. Ihan sama. No niin, olemme palanneet rikospaikalle monta vuotta myöhemmin. Päivää! Tänään meillä on testissä Red Devil Energy Drink Citrus Fusion. Yeah! Lähdetään testaa. Oli hyvä ääni. Haisee Spriteille. Niinku oikeesti haisee Spriteille. Tää on vaan Spritea. Vittu mikä pettymys. Niin kameramiehelle vähän. Legit Sprite. Legit Sprite. Aha! No nyt se on synkattu. Mitä vittuu? Kuka on Aimo? Aimon olkapää. Aimo oli. On mun taas arvosana. Sillä Sprite on hyvää. Siitä tulee ainakin 1 piste. Energiajuomalta tää ei maistu. Se on osittain aika hyvä juttu. Siitä tulee puolikas piste. Mut mä veikkaan, että siihen se jää. Tai itse asiassa annetaan puolikas. 2/5. Hieno tölkki. Annetaan siitä puoli pistettä. Eli 2,5/5 on lopullinen vastaus. Näihin kuvia tunnelmiin ja sitten pistämään tänne. Ei tuu ikin saamaan muuta.